Kuinka parantaa masennus? Huomautus. Tämä on mun tarina, eikä välttämättä toimi sulla. Aloitetaan. Ahdistus on sekä masennuksen esioire että jälkioire. Masennuksesta voi päästä eroon, mutta ahdistuksesta ei. Ahdistus kuuluu luonnollisen ihmisen tunneskaalaan. Ilman ahdistusta ei olisi tekojakaan. Eli ahdistus on työkalu, mikä pistää sut liikkeelle. Ja ahdistusta vastaan ei voi taistella. Se vaan lisää ahdistuneisuutta. Ainut tapa lievittää ahdistusta on toimia. En tiedä, mistä masennus johtuu, mutta tiedän, että siihen liittyy vahvasti elämän ilottomuus. Eli kun ihmisen yhteys iloon katkeaa, tulee masennus. Masennus on se kuilu, mihin vastuun kieltäminen ja ahdistuksen kieltäminen johtaa. Kurjuuden tunne kurkussa, itsetuhoiset ajatukset, innottomuus tehdä asioita on selätettävissä, kun astuu takaisin toiminnan piiriin, etenkin silloin, kun vähiten tekee mieli. Ja nykyään, kun olen yhä harvemmin ahdistunut, voimalauseekseni on muodostunut seuraava. Mitä isompi työ, sen isompi palkinto. Aina kun tunnen vastustusta jotain ideaa kohtaan, tuon voimalauseen mieleeni ja ryhdyn toteuttamaan ideaa. Koska hyvän olon tunne, tai ainakin tunne, että on saanut jotain aikaiseksi, on aina luvassa, kun saa yhden teon tehtyä. Avaimia tekemiseen on aikomus, rohkeus, päättäväisyys ja uskaliaisuus. Ei pidä odottaa itseltään täydellisyyttä tai asettaa muitakaan vaatimuksia itselle. Eräs masennuksen päihittäjä sanoi, jos jokin on tekemisen arvoista, se on tekemisen arvoista, vaikka kaikki menisi pieleen. Eli ei pidä jäädä miettimään, vaan pakottaa itsensä liikkeelle. Kysyt jo varmaan, mitä sitten teen. Toteuta ideoitasi, käännä kaikki kivet, etsi ideoita, haasta itsesi, älä pelkää käyttää luovuuttasi ja tahdonvoimaasi. Itse esimerkiksi rupesin selailemaan lähellä olevien kaupunkien tapahtumakalentereita.
Sieltä löytyy runsaasti myös maksuttomia tapahtumia. Tämän lisäksi kehoitan antamaan mahdollisuuden ideoille, jota edes etäisesti saattaisivat toimia. Kyse on halukkuudesta parantua, ja silloin ei voi sanoa joka toiselle idealle, että se on liian vaikea. Itselläni oli matkustuspelko uusiin paikkoihin, kun tuntui, että niin moni asia voisi mennä pieleen. En ehkä löytäisi oikeaa linja-autoa. En ehkä löytäisi perille. Mutta voimalauseeni avulla olen ottanut sen riskin ja olen kokenut isoja onnistumisia. Joten jos haluat parantua masennuksesta, se on mahdollista. Jopa ilman lääkitystä, kuten itse tein. Perseestähän se oli, mutta mahdollista. Täytyy vain olla valmis tekemään työtä sen eteen.